Mulla on hyviä uutisia ja huonoja uutisia. Hyviä uutisia niille, jotka tykkää golfiprojektista. Me mittasin siitä puristukset ja osa varmaan jo tietääkin, mistä on kyse Instagramia seuranneena. Ykkössylinterissä ja kolmossylinterissä oli heittoa muihin sylintereihin puristusten suhteen. Ykkössylinterissä oli 2 kiloa vähemmän ja kolmossylinterissä oli kilo vähemmän puristuksia. Joten se tarkoittaa sitä, että vähintäänkin sieltä on kannentiiviste mennyt, ellei jotakin muutakin. Ja koska se pukkaa nesteitä ulos aika paljon, niin me en uskalla sillä enää paljon ajella. Joten on pakko alkaa laittaa sitä. Sitten ne huonot uutisethan on, että tämä lähtee nyt tästä ulkoruokintaan. Koska on pakko olla jonkun verran tilaa, kun ei tiedä, että kuinka pahasti se moottori on mennyt, jos se moottori pitää käyttää esimerkiksi kokonaan poissa sieltä, mutta sen nyt näkee sitten, kun saadaan se kansi ensiksi irti. Mutta ei siinä, aletaan laittaa tämä nyt sitten semmoisen kuntoon, että sen kehtaa tuonne pihalle viiä ja minä varmaan ehkä laitan tuon vanhan pultinkin tuohon hiinapyörään vielä, että jos minä vaikka kehtaisin ajaa tuon auton pois tästä. Ei tarvitsisi alkaa lykkimään sitä tuonne pihalle. Mutta ei siinä. Lähdetäänpä hommailemaan ja heti kärkeen varmaan tulee pitkää timelapseja. Ei siinä. We're better off as strangers. Believe me when I say, loving me is loving danger. Your heart is bound to break. I'll walk alone in the night, beneath the pale moon. Loving's for the fools. Baby, beware of my bite. I'm alone, I'm alone, I'm a lone wolf. No niin, se on kasassa. Mie laitoin tuon nyt 210 newtonia, mulla oli momenttialue tuossa plus sitten, että mie väänsin sitä jonkun verran, varmaan 45 astetta, niin olisiko se siinä 300 newtonissa nyt kiinni tuo pultti. Se varmaan pysyy toivottavasti tämän käynnistyksen ajan sen verran, että me ajan sen ulos, ja sitten jos me joudun liikuttamaan sitä tuolla, niin mie ennen toki sitä kaasuttele, vaan mie nätisti liikuttelen vaan sitä. Jos se ei pysy, niin sitten meillä on tosi paskatuuri. Sitten hihna on nyt pitäisi olla kunnossa. Minä sen vielä tarkistelin tuossa, että kaikki on peetty kiinni kuitenkin. Yritin laittaa kaasujousta, niin ei pysynyt tuo alakiinnike tuolla yhtään, kun se oli vaan niin hepissä, että ei olisi kannattanut sitä tehdä. Minä yritin nyt, että olisi saanut tuon konepellin sillä, että se aukeaa tuon kaasujousen varraan, mutta se lähti irti. Ei siinä mitään. Täytyy nyt käyttää tuota putkea tuossa sitten. Olisi ollut helpompi vaan säätää tuo konepelti, että se menee noiden lukkojen kanssa kunnolla. Mutta eipä siinä. Mie nyt ajan tämän ulos. Ensiksi minun pitää vielä vaan nuo kierrätysroskat pois tuolta, pahvit ja muovit, ennen kuin minä saan tämän edes ulos tästä. Mutta seuraavaksi on varmaan sitten golfi ajetaan sisällä. I'm a lone wolf. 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 No niin, golfi on nyt sisällä. Oli pikkusen ongelmia tuon Audin kanssa, sehän ei startanut yllättäen. Siitä oli akku loppu ja semmonen pieni. Se on nyt tuolla pihalla. Sillä on vähän sinne päin laitettu, mutta meillä on sen akun lattauksen ja katsoa, jos se saisi vaikka tartattua siitä ja ajettua pikkusen parempaan paikkaan. Minä löin siihen hupuun vielä päälle. Nostin Lidlistä semmosen puolipeitteen, siis koko peitteen, mikä pitäisi mennä tuohon autoon joku aika sitten ihan kuplaa varten, mutta me ei koskaan sitä kuplaa laittanut, niin mä ajattelin, että me nyt laitan sen tuohon päälle. Eli jos tulee lunta, niin on helppo sitten puhistella pois ne. Mutta ei siinä. Golfista pitäisi alkaa ottaa nyt ilmeisesti tuo keula pois taas ja sitten alkaa vähitellen tätä kantta purkaa ja kaikkia muuta purkaan pois tuosta. Mutta ei siinä. Jatketaan sitten semmoisella jutulla.
creeping through the shadows and the corners of your mind. I go where the wind blows. I run but I don't hide. I hear the call of the wild, whispering the name. No, I can't be tamed. My heart belongs to the night. Keulu lähti näppärästi pois ja puolapaketti lähti näppärästi pois. Minä en tiedä, että mitä tästä kaikkea pitää purkaa. Minä olen ennen ottanut tästä kantta pois, enkä tämmöisestä autosta, niin minulla ei ole yhtään hajua. Mutta nyt vissiin alkaa tuo imusarja ensiksi ottaa ja nuo pois tuosta eestä ja sitten vasta purkamaan noita kaikkia muuta mahdollista, mitä te siinä nyt on. Eipä siinä. Taas jatketaan. I was so sure of our love. I never thought of any reason, a doubt about us. And now I'm right back at the start. Halfway through a bottle, baby, and nothing enough. I thought that I could keep it low. Take it easy, take it slow. We ended up just like before. Ensimmäinen purkuilta on nyt siinä ja seuraavaksi tästä tietenkin alkaa ottaa varmaan venttiilikoppa pois ja sitten tuo ketjukotelu tuosta pois. Ja nyt jätän vasitella tämän tähän, koska nuo on varmasti lujassa, kun nuo on ihan ruosteessa nuo pultit tuossa, niin jätän niihin tuo CRC vaikuttamaan ja jatkan sitten taas seuraavana iltana tätä purkuhommaa. Take it easy, take it easy. Thought that I could keep it low. Take it easy, take it slow. We ended up just like before. So Venttiilikoppa on pois, mä tein tuon ketjukoteilonkin pois tuosta, mutta minun täytyy nyt laittaa se vielä takaisin, kun minä en muistanut pyörittää yläkolokohtaan tätä, niin minä voi merkata noita nokkauksia ja ketjua, mihinkä ne on tullut. Täytyy nyt vielä pyörittää se yläkolokohtaa ennen kuin sitä alkaa sen enempää teotoroimaan. Ja tosiaan pitää laittaa tuo koppa paikalleen, kun siinä on tuo kiristäjä. Jos minä menen sitä nyt pyörittämään, niin se melko varmasti hyppää tuo ketju tuosta hampaan tai pariin, niin se ei ole oikein hyvä homma. Mutta nokka-akselit näyttää ihan jees, näissä ei ole mitään niin ihmeellistä kulumaa. Tätä on tää normaalia värjäytymää näissä, mitä on. Että ei tunnu mitään naarmuja missään. Kynnelä. Pitää nyt kokeilla, ottaa hanska vielä pois ja kynnelä kokeilla paremmin, mutta ainakin näyttää ihan jees. Ei siinä, vielä nyt vääntelemään tämän yläkolokohtaan, panen tuon kopaa vielä väliaikaisesti muutamalla ruvilla paikalla. take it easy. And you know how to forget all the wrongs and every reason why we've changed. And there's a storm inside my head. It's getting me in trouble, baby. Kansi on nyt siinä ja tästä alueelta oli vuotanut. Sitten selvää jälkeä ei näy. Täällä nyt on tämmösiä näitä, kertyykö tuo tuosta nesteestä vai mistä tuo kertyy tuommoista punaista paukkua tuonne kanteen. Jokainen kansi, mitä me on kattonut, niin jotka on ottanut pois, niin niissä on ollut tätä samaa. Ei mitään hälyttävää ainakaan sen suhteen. Ja sylinteripuolella kaikki sylinterit on ihan ok, niissä ei oo mitään. Tietenkään tuo ykköstä minä en ole kattonut, kun minä en ole pyörittänyt sitä vielä, mutta tältä alueelta se oli vuotanut. Täällä oli öljyä aika reilusti ja tuossa näkyy yksi mahdollinen vesikanava, mistä se olisi pukannut vettä sitten taas tänne näin. Se homma oli käytännössä siinä. Kohtuu helppo homma ottaa pois, eikä hirveästi aikaa vie. Mie nyt 2 iltana tätä tehin, mutta tämän olisi saanut
yhtenä iltanakin tehtyä, olisiko sanotaan kaiken kaikkiaan pari tuntia, jos tässä ähärää, niin aika pitkällä on. Mulla meni ehkä joku 3 tuntia suunnilleen kaiken kaikkiaan, mutta kun ei tiedä, että mitä kaikkia pitää ottaa pois, niin se on vähän sellaista arpomista aina. Varmaan oikein nopea kaveri ilman mitään vastustusta, niin vetää se 1,5 tunnissa helpostikin pois tuon kannen tästä. Mutta kaikki näytti okolta, sylinterit näyttää ihan hyvältä, niissä ei ole mitään. Tää nyt vaan puhistella ne ja käydä läpi, katsoa vielä tuo ykkössylinterikin, että onko siinä mitään, mutta tuskipa siellä mitään ihmeellistä on. Nokat näyttää hyviltä ja nokkien nuo laakerit näytti hyviltä, niissä ei ollut mitään naarmuja eikä mitään semmoista. Tuon kannen kanssa mie en tiedä, että mitä mie sen kanssa teen. Lähetäänkö mie sen tuonne koneistamolle pessuun ja puhistukseen ja käyttäisikö sen tavallaan tuossa plaanissakin sillä lailla, että ottaisi sitä nyt sen verran pois, että lähtee tuo kaikki paska vaan pois tuosta kannesta. Siinä on aika paljon punaista tuommoista. Mietin, että tuleeko se tuosta nesteestä vai mistä se tulee tuohon kertyy tuommoista möykkyä niin sanottua. Se on semmoista aivan niinkö puuteria, kun sen ottaa pois tuosta. Rappailee pois. Mutta eipä siinä. Täytyy tässä vähän suunnitella ja miettiä ja katsoa, että lähettääkö se sinne vai mitä tekee. Se ei varmaan ihan hirveän montaa kymppiä maksa, jos mie nuo venttilikkiiteet tuosta vielä otan pois. Ja en tiedä sitten, no täytyy suunnitella mitä tuon kangen kanssa tekee. Mutta eipä siinä. Tämä oli tässä. Varmaan jatketaan sitten muutaman tovin päästä, kun kaikki osat ja suunnitelmat tämän kannen ja moottorin suhteen on selvät. Ei siinä. Tältä kertaa morjens!